Hei. Olen vähän masentunut, eilen kun olisin halunnut leikkiä supersankaria, niin kukaan ei halunnut leikkiä. Apua! Apua! Joku huutaa, joku haluaa leikkiä supersankaria. Mennään! Mikä sinulla on, Elvis? Minä. Olen juuttunut tähän naruun kiinni. Voi Elvis, minä autan sinua. Otan tämän typerän narun pois. Oletko menossa vai ratsastustunnilla? Kyllä olen. Mutta tämä naru häiritsee minua. Odotas. Saan sen tuota pikaa, odotas. Tämä! Nyt sinä minä sen. No, mitäs minä teinkään? Sinä pelastit henkeni. Saanko kiitoksia? Kyllä saat. Ole hyvä.